Siis me muutetaan nyt viikonloppuna. Tää on ihan uskomatonta. Täällä on ihan hirveä sotku. Me ollaan eletty viikko ilman lamppua. Ja nyt tästä on niinku tavaraa lähtenyt ja me ollaan yritetty lajitella tosi paljon. Mä oon siis kylpytakissa, koska mä oon pakannut mun vaatteet, että mä näen vähän, että miten ne mahtuu ja tarviiks mä niinku lisää matkalaukkuja. Joo. Siis tää on ihan sairaan jännittävää. En mä edes tajunnut, mitä jännittävää tää on. Tää on vaikuttanut tosi paljon muun muassa yöuniin ja kaikkeen muuhunkin. Mutta kyllä mä oon niin kuin super onnellinen ja helpottunut, että tää nyt vihdoin tapahtuu. Ja tuolla ulkonahan on siis tollanen lonkeron värinen ilma. Niin, kyllä se on ihan kiva lähteä tonne Kalifornian aurinkoon. Mut siis tällainen sotku täällä nyt on. Että aika lailla tavaraa on liikkunut, mutta jotenkin sitä löytyy koko ajan lisää. Että en mä niinku tajua, miten meillä on näin paljon tavaraa. Ja mitähän muuta. Mullahan on siis ihan sikana kaikkea elektroniikkaa, niinku kameroita ja sit tollanen niinku kameravakaaja ja kannettava tietokone ja kovalevyjä ja kaikkea tällaista. Niin mä haluan ottaa ne siis käsimatkatavaroihin ja purkaa ne kaikki siellä lentokentällä. Saa nähdä, mitä siitäkin tulee. Ja toi niinku viimeinen yö me ei enää vietetä tässä meidän asunnossa, että me vietetään se tuolla anoppilassa, niin ikään kuin saadaan tää silleen ennen lentopäivää kokonaan purkkiin tää koko homma, niin sitten ei tarvi enää miettiä sitä. Mutta siis parastahan tässä on se, että täällä on käynyt niinku mulla mun parhaimpia ystäviä oikeasti jeesaamassa ja auttamassa mua. Että kyllä tässä muutossa jotenkin selviää tosi paljon se, että ketkä oikeasti tukee ja auttaa ja ihan niin kuin pyytämättä tekee kaikkea, että kun tämä on aika iso pala haukattavaksi, kun tässä ei ole kyse siitä, että tavarat menis paikasta A paikkaan B, vaan me ihan oikeasti hävitetään koko meidän elämä. Me ollaan 5 vuotta asuttu tässä kämpässä, niin täällä on niin kuin ihan älytön määrä tätä tavaraa ja ihan älytön määrä sellaista pientä silppua, mikä on kerääntynyt kaikkiin kaappien ja laatikoiden pohjalle, niin siis me tosi paljon kierrätetään, mutta kyllä siellä on tosi paljon roskaa. Tässähän se taas, tää on tosi puhdistavaa, mutta samalla tosi stressaavaa. Ja matkalaukkojen kanssa me vaan lähdetään, että emme mitään rahdilla sinne kuljeteta. Joo. Wow. Katsotaan, mitä tästä tulee. Tää muutetaan parin päivän kuluttua. Ja tää kämppä on ihan hirveän näköinen. Siis tässä on ihan älytön homma. Mä en enää pysty mitään muuta kuin nauraa, koska ei. Ja siis täällä tuli lunta, tai täällä tuli lumisade ja täällä oli pari päivää ihan niin kuin valkoisena maa. Me oltiin silleen, että ei hittolainen, koska meillä on parvekkeellakin vielä tavaraa. Että aika rankkaa on ollut. Ja mähän tuossa oon telonut itteeni, kun on nostellut sellaisia raskaita laatikoita ja busseja ja just eilen heitin yhden laatikon silleen, nostin sen roskiin, niin se osui mun huuleen ja mun huuli aukesi ja turpo. Ja sitten mulle eilen nousi kuumekin varmaan tästä rasituksesta, koska ei ole oikein nukkunutkaan ja kauhean stressi päällä koko ajan. Ja kun tuntuu tavallaan, että tämä ei tyhjennä tämä kämppä, vaikka me ihan koko ajan tätä tyhjennetään, niin me ollaan tajuttu, että meillä tulee olemaan niin paljon matkalaukkuja, että me ei tiedetä, miten me siellä niinku liikutaan paikasta A paikkaan B, koska no, meillä on asunto jo, mutta ei me päästä siihen muuttaa kuin vasta viikon päästä. Joo, itse asiassa tasaviikon päästä päästään siihen muuttaa, niin vähän tämmönen niinku jännittyneen, sekavan, pelon, epävarmuuden, mutta samalla ilon sekaiset tunteet. Joo, no nyt alkaa niinku näyttää vähän paremmalta. Se olisi niinku huomenna toi lento. Ja tää koko päivä on niinku duunailtu täällä, että saataisiin hoidettua kaikki kuntoon. Että tällaisia ihan pienen pieniä silppuja täällä on siellä täällä, mutta muuten niin kuin, mä oon aika tyytyväinen tähän, että yhden päivän aikana saatiin tyhjennettyä kuitenkin sellainen määrä, mitä meillä oli tuossa vielä tavaraa.
Joo, ollaan saatu itsemme lentokentälle ja seuraavaksi sitten noustaan koneeseen, että tästä se lähtee. Living on the edge. Tää on saanut vähän hittiä. Me ollaan nyt oltu 4 päivää Losissa. Ensimmäinen yö nukuttiin hotellissa ja nyt sitten nämä loput yöt ollaan oltu Airbnbissä Venisessä. Ja huomenna me päästään muuttaa meidän omaan kämppään. Ja tänään mennään vähän kattelemaan. Huonekaluja. Tai me tarvitaan ainakin patio, missä nukkua, koska meillä ei ole mitään. Me luovuttiin ihan kaikesta. Jännittävää! Tänään on muuttopäivää! Siis mehän tuultiin tänne 9 laukulla. Eli me saatiin pakattua koko meidän elämä ja koti 6 ruumaan menevään laukkuun ja loput meni sitten niinku käsimatkatavaroissa aika hyvin. Eka laukku onpa saatu sisään, niin näette kohta minkä näköistä on. Jee! Ihanaa olla vihdoin kotona! Nyt alkaa elämä enkelten kaupungissa.